Ja tietysti olisi kohteliasta siinä tapauksessa mainita tämä lähde. Niin tosiaan pitää nämäkin asettaa laajempaan kansainväliseen asiayhteyteen, eli kontekstiin. 1920- ja 30-luvut olivat aika sellaista nopeiden muutosten aikaa. Varsinkin Pohjois-Amerikassa ja Länsi-Euroopassa selvästikin alkoi tämä yleinen kulttuuri vapaamielistyä elokuvien, näiden äänilevyjen, gramofonien ja radion yleistyessä ja levitessä. Ja myöskin sitten kirjallisuudessa ja lehdissä alettiin käsitellä sellaisia aiheita, kuten sukupuolisuutta aikaisempaa enemmän, joskin sensuuri, eli ennakkotarkastus oli vielä paljon tiukempaa kuin se on ollut sitten 1960-luvulta lähtien. Ja sitten myöskin saatettiin sensuroida liian avoimesti sukupuolisina pidettyjä kohtia kirjoista, tai sitten suorastaan asettaa tietyt kirjat myyntikieltoon. Et näin kävi esimerkiksi brittiläisen romaanikirjailija D.H. Lawrencein kirjalle Lady Chatterley's Lover, eli Rova Chatterleyn rakastaja, jossa sitten katsottiin olevan sangen siveetöntä aineesta, ja sitten myöskin kiistelyn amerikkalaisen romaanikirjailija Henry Millerin kirja Kravun kääntöpiiri. Ja muistan itse tehneeni 30 vuotta sitten Kanadassa, kun olin opiskelemassa lukiossa tai lukio- ja yläasteen yhdistelmässä high schoolissa, niin siis semmoinen lyhyen tutkielman tämän amerikkalaisen romaanikirjailija Ernest Hemingwayn kirjasta A Farewell to Arms, eli Jäähyväiset aseille, ja siinä joko tämä päähenkilö, eräs amerikkalainen sotilas tai joku toinen mies sanoi, että sinä näytät kuin kiimassa olevalta koiralta, ja sitten toinen sanoi, että toisin sanoen sinä näytät kuin koiralta kuka, ja siinä oli sitten pitkä viiva, että todennäköisesti se oli sensuroitu. Ja sitten sekä oikeistossa että vasemmistossa viljeltiin paljon sellaista kiivaampaa puhetta, eli retoriikkaa, kuin sitten toisen maailmansodan jälkeen. Ja valitettavasti sitten maltilliset porvarit ja maltilliset vasemmistolaiset usein jäivät näiden äärisuuntausten väliin. Ja sitten oli todella murheellista lukea tammikuun alkupäivinä 2020 erään suomalaisen kristillisen vaikuttajan, voi nyt hänen nimensäkin sanoa tässä, en halua mitenkään panetella häntä, mutta minun mielestäni hän ei anna riittävän niin kuin puolueetonta ja monipuolista kuvaa Suomenkaan historiasta. Teologian tohtori Juha Ahvion kirjoituksesta, että jotenkin äärioikeistolaisuus olisi ollut välttämätöntä kommunismin kukistamiseksi Euroopassa. Ikään kuin ei ollut paljon maltillisia porvareita ja sosiaalidemokraatteja, ja huomatkaa, myöskin paljon uskovaisia, jotka pyrkivät väkivallattomin keinoin kukistamaan kommunismin. Että nämä maltilliset poliitikot tekemällä näitä taloudellis-poliittisia uudistuksia, aloittamalla hyvinvointivaltion rakentamisen myös Suomessa, Ruotsissa, muissa Pohjoismaissa, osittain Ranskassakin ja Britanniassa. Tosi Britanniassa oli aloitettu jonkin verran aikaisemminkin se, ja sitten uskovaiset tietysti evankelioimalla kommunisteja. Ja sitten pitää ottaa huomioon, että äärioikeistolaiset hyökkäsivät eivät vain kommunisteja tai sellaisiksi epäiltyjä henkilöitä vastaan, vaan myöskin lukuisia maltillisia porvareita ja sosiaalidemokraatteja vastaan. Sitten niitäkin vastaan, joilla ei ollut mitään erityistä poliittista kantaa, mutta jotka he sitten vääristyneessä, mustavalkoistuneessa maailmankuvassaan tulkitsivat vihollisiksi. Ja minähän tänne YouTubeen
kuvasin kaksi videota tai kolmekin, kaksi tai kolme videota silloin tammikuun alkupuolella 2020, koska olin niin todellakin pettynyt tohtori Ahvion kirjoitukseen www.patmos.fi-sivustolla. Ja itse asiassa ihmettelen, minkä takia tämä sivusto jatkuvasti julkaisee hänen kirjoituksiaan. Tavallaan se niin kuin sitten sanoo irti sanoilla, että kunhan kirjoittajat sitoutuvat apostoliseen uskontunnustukseen, niin sitten on tavallaan niin kuin lukijoiden omalla vastuulla. Eli kirjoittajien näkemykset ovat heidän omia, eivätkä välttämättä vastaa Patmos-lähetysjärjestön tai säätiön näkemyksiä. Eli viljeltiin tällaista väkivaltaista puhetta, eli retoriikkaa, niin oikealla kuin vasemmallakin, ja erityisesti äärioikeistossa ja äärivasemmistossa. Eräs Suomen äärioikeiston tunnetuimmista jäsenistä, myöskin opettajana ja Lapuan yhteiskoulun pitkäaikaisena rehtorina toiminut Hilja Riipinen, joka oli myöskin aktiivinen lähinnä porvarillisten naisten tässä Lotta Svärd maanpuolustusjärjestössä, sanoi tai kirjoitti joskus 1920-luvulla, että on taistelu ja toisen osapuolen, häviävän osapuolen, on kuoltava siinä. Että on aika vaikeaa sovittaa Kristuksen rakkautta tuollaiseen lausuntoon. Kyösti Kallio oli myöskin uskovainen mies. Hän oli tunnustava kristitty ja hän piti kristillisiä arvoja esillä, ja presidenttinä talvisodan aikana hän kehotti suomalaisia turvaamaan Jumalaa ja lukemaan Raamattua. Mutta hän oli myöskin maltillinen tässä kristillisyydessään. Hän esimerkiksi arvosteli pappeja, kuten äärioikeistoon hurahtanutta tätä rovasti Carlo Caresta siitä, että nämä halusivat kaventaa demokratiaa esimerkiksi supistamalla äänioikeutta tai sitten puolustaa kohtuuttomia taloudellisia etuja väittäen, että nämä olivat mukaan Jumalan tahto. Ja myöskin sitten, jos papit moittivat Kallion mielestä viattomia kulttuuriharrastuksia, kuten näitä nuorisoseuroja, jotka siihen aikaan olivat Suomessa suosittuja, niin Kallio siitäkin kyllä yksityisesti nuhteli pappeja joko suullisesti tai kirjeitse. Ja hän niin kuin koki, että hän poliitikkonakin oli suorittamassa Jumalan säätämää tai hänelle antamaa tehtävää, ja hän rukoili paljon. Kallio myöskin sitten, koska hän oli myöskin maltillinen poliitikko, oli yhteistyössä vasemmistolaisten kanssa, esimerkiksi sosiaalidemokraatti Väinö Tannerin kanssa. He olivat itse asiassa läheisiä ystäviä, huolimatta siitä, että Kallio oli uskovainen ja Tanner oli nuoruudestaan asti ollut sitten ateisti, eli Jumalan kieltäjä. No, tätä Kallion maltillisuuden lisäksi ja sen lisäksi, että hän pyrki pitämään kuitenkin kristinusko ja politiikan poissa toisistaan, hän ei esimerkiksi kutsunut ketään poliitikkoa Jumalan valitsemaksi kansanjohtajaksi, toisin kuin rovasti Kares kutsui maanviljelijää Vihtori Kosolaa Lapuan liikkeen ja sitten isänmaallisen kansanliikkeen puheenjohtajaa. Niin Tanner oli tästä Jumalan kielteisyydestä huolimatta tällainen maltillinen ja kohtelias Jumalan kieltäjä, joka ei halunnut tätä Jumalan kielteisyyttä levittää laajemmalle, vaikka se oli hänen oma vakaumuksensa suurimman osan hänen pitkää elämäänsä, niin hän kuitenkin arvosti ja kunnioitti niitä kohtaamiaan henkilöille, joilla oli luja kristillinen tai muu uskonnollinen vakaumus, kuten Kalliota. Ja itse asiassa se oli liikuttavaa, että havaita sekä Sakari Virkkusen kirjoittamasta Kallion elämäkerrasta 1980-luvulla, se julkaistiin ensimmäisen kerran, että mahdollisesti myöskin Kari Hokkasen Kalliosta kirjoittamasta
kaksiosaisesta elämäkerrasta, joka julkaistiin myös 1980-luvulla, ainakin ensimmäisestä, että Väinö Tanner auttoi Kalliota tämän kuolinpäivänä joulukuussa 1940 kirjoittamaan tämän viimeisen, siis jäähyväispuheensa. Ja tapansa mukaan Kallio toivotti siinä lopussa Jumalan siunausta. Näihin ääriaatteisiin, olivat ne sitten poliittisia tai uskonnollisia tai muita, liittyy se, että vastustajat sitten leimataan, ellei nyt paholaisiksi, niin sangen pahoiksi ihmisiksi, joissa ei nähdä oikeastaan mitään hyvää. Kun taas sitten maltilliset toimijat niin politiikassa, uskonnossa kuin muuallakin yrittävät nähdä sentään jotain hyvää vastustajissakin ja yrittävät sitten sovitella näitä ristiriitoja ja kuitenkin pitävät kiinni siitä, että kenenkään ihmisarvoa, vastustajienkaan ihmisarvoa ei häpäistä. Eli ei aleta vastustajia kutsua edes leikillään esimerkiksi eläimiksi tai kasveiksi. Toisin kuin sitten se kielenkäyttö, mitä ainakin kaksi nykyisestä 200 kansanedustajasta, en viitsi mainita enää nimiä, viljelee. Niin tosiaan Kosola noissa puheissaan usein vetosi Jumalaan ja väitti jopa, että ne suomalaiset, jotka silloin rakastivat Jumalaa, heidän tulisi liittyä tähän Lapua liikkeeseen. Tai sitten myöhemmin, silloin kun hän vielä puhui joskus isänmaallisen kansanliikkeen puheenjohtaja, niin sitten siihen. Että itse asiassa varsinkin heränneitä eli körttiläisiä liittyy siihen, kuten rovasti Kares. Ja sitten pastori Elias Simojoki johti vuosina 1930-36 toiminutta sinimustat kansallismielis oikeistolaista tai jopa äärioikeistolaista nuorisojärjestöä, joka oli läheisessä suhteessa sekä Lapua liikkeeseen että tähän isänmaalliseen kansanliikkeeseenkin. Ja sitten äärioikeistossa tai ainakin sitä myötäilevässä oikeistossa, kuten kokoomuksen oikeistosiivessä, oli paljon ihan näkyvällä paikalla olevia vaikuttajia. Esimerkiksi matemaatikko ja professori Rolf Nevanlinna, Rooman kirjallisuuden professorina peräti 40 vuotta, mukaan lukee hänen vankeusaikansa niin sanotun sotasyyllisyyden takia, toiminut Edwin Linkomies, joka toimi myöskin kansanedustajana ja sitten lyhyen aikaa jatkosella loppuvaiheessa pääministerinä. Sitten kirjailija Maila Talvio, säveltäjä Yrjö Kilpinen, toinen säveltäjä, mutta myöskin kasvatustieteilijä Martti Hela, joka myöskin toimi säveltä, niin joo, sehän tuli nyt sanottua. Sitten akateemikko Veikko Antero Koskenniemi, sitten kenraali Kurt Martti Wallenius, sitten tämä aktivisti Elmo Kaila, joka johti tätä Vihan veljet-järjestöä. No sitten oli tämä seurapiirineiti ja poliittinen ja yhteiskunnallinen seikkailija Minna Kraucher, joka väitti olevansa Lapua liikkeen raha-asioiden johtaja, vaikka itse asiassa halusi vain lisää julkisuutta ja vaikutusvaltaa itselleen, jonka sitten runoilija Olavi Runo, tai oliko kirjailija Olavi Runolinna, murhasi keväällä 1932. Ja sitten tosiaan myöskin tämä kenraali Paavo Talvela oli innokas Hitlerin kannattaja, rikosoikeuden professori Bruno Salmiala. Katsotaanpa nyt tuota listaa, että en unohda. Sitten kirjailija, tiedemies, poliitikko ja akateemisen Karjalan seuran puheenjohtaja, filosofian tohtori
Vilho Helanen, joka oli myöskin innokas heimoaatteen kannattaja. Ja sitten kuuluisa suomalainen filosofi ja psykologi Eino Kaila omasi selviä myötätunnon eleitä Saksaa kohtaan, joskin hän sitten toisen maailmansodan jälkeen etääntyi äärioikeistolaisuudesta, niin kuin itse asiassa aika monet tekivät joko ihan vilpittömästä kannan ja sydämen ajatusmaailman maailmankuvan muutoksesta, tai sitten sen takia, että halusivat pysyä viroissaan. Mitäs näitä muita? No sitten myöskin suomalainen runoilija, suomentaja, kirjallisuusarvostelija ja lehtimies Viljo Kajava, ainakin joskus näitä äärioikeiston myötäilijöitä, joskin hän oli ollut vahvasti vasemmistolainen, että hänellä meni niin kuin laidasta laitaan. Sitten kauppaneuvos Rafael Harla. Eversti-luutnantti, kansanedustaja, isänmaallisen kansanliikkeen aktiivi Paavo Susitaival. Niin tosiaan viralliselta sotilasarvoltaan Martti Wallenius oli jääkärikenraalimajuri. Myöskin kirjoitti lukuisia kirjoja. Sitten kielitieteilijä, antropologi Kai Donner. Eli oli paljon sivistyneistöäkin mukana ja muita näkyviä henkilöitä. Ja nimenomaan Lapuan liike ja sitten isämaallinen kansanliike pyrkikin koskemaan sen ajan sivistyneistöä riveihinsä, että sitä ei pidettäisi tällaisena takametsien miesten ja naisten sivistymättömänä kansanliikkeenä, joka olisi liian paljon kaikenlaisten tai monenlaisten poliittisten kansankiihottajien ja juonittelujen vietävissä. Kosolla itse asiassa, niin kuin tuossa tämän videon kuvausosuudessa mainitsemassani Gradussa tekijä minun mielestäni ihan oikein sanoikin, niin Kosolla oli niin kuin liian yksinkertainen ja jopa lapsellinen ollakseen tehokas johtaja Lapuan liikkeessä ja sitten myöhemmin, joskaan hän ei siinä Gradussaan enää tarkastellut isänmaallisen kansanliikkeen vaiheita. Esimerkiksi hän kysyi Lapuan liikkeen olemassaolon aikana kerran, sanokaa nyt minulle, mikä sellainen diktaattori on, siis diktaattori, onko se sellainen henkilö, jonka ei tarvitse noudattaa lakia. Näin yksinkertainen hän oli. No sitä paitsi hänellä oli niin kuin monilla muillakin suomalaisilla sinä aikana ennen sitä sen jälkeenkin ollut niin sanottu henkilökohtainen ongelma, toisin sanoen huonosti hallittu alkoholin käyttö. Mielenkiintoinen on tosiaan tämä hänen puheistaan tehdyn gradun päätäntäluku. Eli mitenkä hänen puheensa muuttuivat, eli retoriikka. No toistuvia aiheita on myyttinen itsenäisyystaistelu Venäjää vastaan, vapaussota, se oli nimenomaan monille porvarillisille suomalaisille juuri sitä. Vaikka se oli myöskin pitkälti kansalaissota, sisällissota, jossain määrin luokkasota, jopa veljessota, koska se jakoi perheitä ja sukuja, erityisesti Etelä- ja Kaakkois-Suomessa, mutta jonkin verran muuallakin. Ja olihan se sitten tietysti kapina laillista hallitusta vastaan, punakapina, osittain torpparikapina ja kaikkein puolueettomimmin ilmaistuna vuoden 1918 sota. Ja tosiaan Lapuan liike korosti sitä, että tämä oli tällainen pyhä sota, jonka Suomi Jumalan valittuna kansana, varsinkin ne, jotka väittivät olevansa uskovaisia tai olivatkin Lapuan liikkeen riveissä, niin pitivät suomalaisia jonkinlaisena Pohjolan Israelina. Eihän tällainen ajattelu ollut tuntematonta muuallakaan Euroopassa tai sitten valtamerten takana oli niin sanottu brittiläinen Israel-oppi
joka oli silloin myöskin suosittua, ei vain Britanniassa, vaan myöskin sen alusmaissa, kuten esimerkiksi Kanadassa, Etelä-Afrikassa, Australiassa, Uudessa-Seelannissa ja sitten sen entisessä alusmaassa, eli Yhdysvalloissa. Tosin siihen sitten sisältyi oppi siitä, että Yhdysvallat on mukaan Jumalan valittu maa. Eli siinä oli sitten tällainen runo taistoon vietävä loppuun asti, jonka vuonna 1985 psykohistoriaan perehtynyt tutkija tämä Juha Siltala Lapuan liikkeestä julkaisemassaan tutkimuksessa otti esille. No siinä sanottiin, jos oikein muistan, rautoihin roistot ja ryssien veljet, petturijoukolle vankilan teljet, kiinteä käsky käy Lapualta, voittohon Suomessa valkoinen valta. Miten toisenlaisia olivatkaan esimerkiksi Kallion ajatukset? Kallio oli uskovainen, Kallio johdonmukaisesti vastusti niin kommunismia kuin fasismia ja natsismiakin, mutta Kallio jo toukokuussa 1918, eli sisällissodan käytännössä loputtua, piti Nivalan luterilaisessa kirkossa sovinnon puheen, jossa hän mainitsi esimerkiksi seuraavaa. Tämä nyt on vapaa lainaus, en tiedä, että onko puheen varsinaista tekstiä koskaan julkaistu painettuna. Että haluan rakentaa sellaista Suomea, jossa ei enää ole punaisia eikä valkoisia, vaan maataan rakastavia suomalaisia, jotka kokevat Suomen isänmaakseen ja viihtyvät täällä. Ja siihen sovinnon linjaan ja köyhän asian puolustamiseen yli puolue ja aate ja muiden rajojen hän kutsui jalon ihanteellisesti sitten kuulijoitaan. Ja Kallion linjalla oli paljon kannattajia, että kun hänet valittiin presidentiksi talvella 1937, hän oli niin kuin hyvä sovitteluratkaisu, eli kompromissiehdokas. Istuva presidentti kokoomuslainen Svinhufvud oli liian jyrkkä vasemmistoon nähden. Hän ei kelvannut kun taas sitten Suomen ensimmäistä presidenttiä K.J. Ståhlbergia pidettiin liian paljon vasemmalle kallellaan olevana. Itse asiassa sosiaalidemokraatit sitten vaihtoivat tai siirsivät äänensä Ståhlbergilta, kun tämä ei tullutkaan valituksi ensimmäisessä äänestyksessä, jäi yhtä ääntä vaille, niin Kalliolle. Ja sitten useimmat Ståhlbergin kannattajat myöskin, siis alkuperäiset kannattajat myöskin siirtyivät Kallion taakse, osa siirtyi Svinhufvudin taakse, niin että Kalliolle saatiin lähes 3/5 enemmistö toisessa äänestyksessä. Ja itse asiassa jotkut äärioikeistolaiset kääntyivät tuon Kallion puoleen tämä ollessa pääministerinä keväällä 1930 ja ehdottivat hänelle diktaattorin asemaa, mutta hän jyrkästi kieltäytyi siitä. Samoin kieltäytyi Väinö Tanner. Ja itse asiassa kaksi Lapuan liikkeen aktivistia, 22- ja 27-vuotiaat nuorukaiset, joidenkin huhujen mukaan palkattiin murhaamaan Kallio. Ja sitten sen tiedon mukaan, joka on vahvistamaton, mutta jonka Kari Hokkanen päätti ottaa Kallio elämäkertaansa, hän oli sitten keskustellut näiden nuorukaisten kanssa, ilmeisesti Seinäjoen asemalla, siis Etelä-Pohjanmaalla, ja hän oli sitten koettanut taivutella heitä luopumaan suunnitelmastaan murhata hänet, koska hänen hengellään he eivät mitään tekisi. Sitten hän kuitenkin neuvoi, että jos nuorukaiset siitä huolimatta päättäisivät surmata hänet, niin heidän pitäisi myöskin surmata itsensä. Ja keskustelun seurauksena järkyttyneet nuorukaiset tämän tarinan mukaan menivät halkopinojen taakse asemarakennuksen varjoon, jossa he sitten ampuivat itsensä. Ja sitten se, mikä käänsi suurimman osan Suomen maltillisista porvareista Lapua-liikettä vastaan, oli entisen presidentti Ståhlbergin ja hänen vaimonsa kyyditys, joka alkoi heidän aamulenkiltään Helsingin Kulosaaresta ja päätyi ihan sitten Joensuuhun, siis Pohjois-Karjalan suurimpaan kaupunkiin, yhden päivän aikana lokakuussa 1930, joka oli kuin humalapäissä
toteutettu päähänpisto, johon sitten tämä jääkärigeneraalimajuri Wallenius syyllistyi. Siitä tuomiosta hänet sitten vielä vapautettiin, mutta ei enää siitä, että hän sekaantui tähän Mäntsälän kapinaan helmi-maaliskuun vaihteessa 1932. Eli hän sai rangaistuksen, vankeusrangaistuksen, niin kuin sitten sai Kosolakin. Ja miksi Ståhlbergin kyyditys sitten käänsi mielialat maltillisen porvariston puolella, erityisesti edistysmielisten maalaisliittolaisten ja ruotsalaisen kansanpuolueen kannattajien joukoissa tätä Lapua-liikettä vastaan, koska Ståhlbergia pidettiin nuhteettomana kansanvallan eli demokratian, lain ja oikeuden puolustajana. Ja Ståhlberghän oli sitten ehdokkaana talven 1931 presidentinvaaleissa. Hänet oltiin itse asiassa vähän ennen kyyditystä valittu uudelleen kansanedustajaksi. No, presidentinvaaleissa hän hävisi sitten niukasti kokoomuksen ja Lapua-liikkeen presidenttiehdokkaalle Per Evin Svinhufvudille, joka oli tosin jo vaalikampanjan aikana tai ennen sitä sanonut paheksuvansa Lapua-liikkeen näitä laittomuuksia, koska hänkin lujasti puolusti laillista järjestystä. Siinä oli yksi sellainen porsaanreikä hänen kohdallaan. Jos kansan oikeuksia, laillisia oikeuksia, vapauksia poljettiin, niin niitä satunnaisesti voitiin sitten puolustaa vaikka muodollista lakia rikkomalla. Eli hän kyllä hyväksyi hirmuhallitsijan murhan. Sen takia hän hyväksyi, esimerkiksi hän hyväksyi aikoinaan vuonna 1904 tuon Bobrikovin, kenraalikuvernööri Nikolai Bobrikovin murhan, jonka suoritti aktivisti Eugen Schaumann, kun taas sitten esimerkiksi Juho Kusti Paasikivi ei hyväksynyt sitä, koska hän kannatti passiivista vastarintaa, osin myötyväisyyttäkin venäläistämiskausina. Siis Lapuan liikkeellä oli alun perin sangen uskonnollinen lataus, jopa kristillinen lataus, koska silloin kun marraskuun loppupuolella 1929 joukko kommunistin nuoria aatteensa kiihkossa tai kiihottamina sitten kokoontui Lapuan työväentalolle niin sanottuihin haastejuhliin, joissa he sitten avoimesti pilkkasivat Jumalaa, luterilaista kirkkoa, pappeja, porvarillista isänmaata armeijaa ja kenraali Gustav Mannerheimia. Niin sitten paikalle tuli näitä oikeistoinpään kalleillaan olleita paikallisia porvareita, kuten Kosola. Ja sitten Kosola sanoi, että jo riittää, täällä ollaan jo tarpeeksi pilkattu Jumalaa ja herjattu isänmaata ja niin edelleen. Ja nämä aktivistit sitten hyökkäsivät näiden kommunistinuorten kimppuun, mukiloivat heitä ja repivät heidän yltään punaiset paidat. Ja sitten ensimmäisenä joulukuuta 1929 tämä Kosola piti varsinaisen ensimmäisen poliittisen puheensa. Se mielenkiintoinen yksityiskohta oli tuossa gradussa, että Kosola oli itse asiassa niihin aikoihin, kun nämä haastejuhlat pidettiin, velkaantumassa tai velkaantunut, ja hän tarvitsi lisää rahaa. Eli hänellä saattoi olla taloudellisiakin vaikuttimia ryhtyä tämän kansanliikkeen puheenjohtajaksi. Ja hän sitten puhui heinäkuun alkupuolella 1930, eli 90 vuotta sitten, tuolla Helsingin senaatin torilla pidetyssä talonpoikaismarssissa, johon tuli peräti 12 000 Lapua liikkeen aktivistia ympäri Suomen, tietysti kaikki miehiä. Se oli sangen miehinen liike, vaikka mukana oli sitten naisiakin, kuten tämä Hilja Riipinen, joka myöhemmin oli sitten tuossa isänmaallisessa kansanliikkeessä. Ihan tosiaan julisti siinä puheessaan, että Lapua liikkeen päämääränä oli kommunismin kitkeminen juurineen irti Suomesta. Ja Lapua liikkeeseen myönteisesti suhtautunut presidentti Lauri Christian Relander, joka
pitkälti tämän takia ja osittain sen takia, että häntä pidettiin liian heikkona presidenttinä, vaikka hänellä oli paljon sinänsä hyvää tarkoittavia tai tarkoittaneita aloitteita, niin häneltä sitten evättiin puolueensa ehdokkuus, presidenttiehdokkuus toiselle presidenttikaudelle, niin tosiaan Relander puhui samoissa juhlissa ja hän hyvin vähän arvosteli Lapua-liikettä lähinnä pahoittelemalla sitä, että oltiin tehty tekoja, jotka laillisessa yhteiskunnassa ovat tuomittavia. Mutta hän kuitenkin sanoi periaatteessa olevansa samaa mieltä Lapua-liikkeen kanssa tämän liikkeen tavoitteista. Ja sitten 8 kuukautta myöhemmin, eli maaliskuun alussa 1931 eduskunnassa pitämässään jäähyväispuheessa, hän sitten sanoi, että historiaa tulisi todistamaan, että vuoden 1930 tapahtumat kuuluvat kansan itsesäilytysvaistoon. Eli toisin sanoen tämä tavallaan sitten oikeutti nämä väkivallan teot, kuten muilutukset ja pahoinpitelyt, muutamat murhat, joista järkyttävimpiä oli tämä sosiaalidemokraattisen kunnallispoliitikon Onni Happosen murha, silloisen Etelä-Savon, ilmeisesti nykyisen Pohjois-Karjalan Heinävedellä syyskuussa 1930. Ja Svinhufvudhan sitten oli Lapua-liikkeen ehdokas ja suosikki, ja hänen kuulemaan Lapua-liikkeen jotkut johtajat sanovat, käske tai kiellä, me tottelemme. Ja vuotta myöhemmin, eli maaliskuun alussa 1932, hän radiopuheessaan jyrkästi tuomitsi Mäntsälän kapinan. Mäntsälän pohjoiselle Uudellemaalle oli kokoontunut satoja Lapua-liikkeen aktivisteja ja suojeluskuntalaisia. Suojeluskuntalaisistahan aika monet olivat ainakin kallellaan Lapua-liikkeeseen päin, mutta suojeluskuntojen päällikkö Lauri Malmberg jyrkästi kieltäytyi tukemasta tätä Mäntsälän kapinaa ja sillä oli vaikutus. Ja sitten suojeluskunta vääpelinä, jos oikein muistan, tämä Svinhufvud, presidentti Svinhufvud vetosi sitten näihin varsinkin suojeluskuntalaisiin, jotka olivat mukana kapinassa, ja julisti, että jokainen laiton teko ja väkivallan teko siitä lähtien kohdistuisi myöskin häntä vastaan. Ja tämä sitten riitti lannistamaan useimpien kapinallisten innon. Suurin osa niistä, jotka olivat kapinaan osallistuneet, sai palata kotiin, kunhan voitiin todistaa, että he eivät olleet yllyttäneet ketään kapinaan. Yli 100 henkilöä pidätettiin, heistä sitten suurin osa sai ehdonalaisen vankeusrangaistuksen, vaan muutamat saivat, kuten Kosola ja Wallenius, saivat ehdottoman, joskin sitten lyhyen vankeusrangaistuksen kapinasta hallitusta kohtaan, koska Lapua-liikehän pyrki siihen, että hallitus olisi eronnut ja sitten oltaisiin kielletty kaikki kommunismia ja sosialismia myötäilevät puolueet, myöskin sosiaalidemokraatit. Toistaiseksi Svinhufvud olisi saanut jäädä paikalleen. Lapua-liikkeen, niin kuin sitä seuranneen isänmaallisen kansanliikkeen unelmana oli kiihkomielinen äärioikeistolainen diktatuuri. Suur-Suomi, johon olisivat kuuluneet silloisen Suomen alueen lisäksi ainakin Itä-Karjala ja Inkerinmaa, kaikkein hurjimmissa unelmissa myöskin Kuolanniemimaa ja sitten silloisen Neuvostoliiton tämä luoteisosa aina Uralvuorten länsirajalle asti ja sitten Viro myös. Mutta näin ei sitten toteutunut. Koululaisia opiskelijoihin sekä Lapua-liikettä, erityisesti isänmaallinen kansanliike, vetosi. Suomihan oli valtiona nuori ja sitten nuoruus ja Suomen valtion kukoistus voitiin tällä tavalla yleistää tai samaistaa toisiinsa. Ja sitten pastori Sivujoen
kaltaiset äärioikeistoon luiskahtaneet papitkin esimerkiksi ihanoivat sellaisia nuorukaisia, jotka olivat valmiita uhraamaan kaiken, jopa henkensä isänmaan puolesta. Ja sitten ylioppilaille, jotka halusivat liittyä akateemiseen Karjalan seuraan, kysyttää, että haluatteko luopua itsestänne tai tahdotteko luopua itsestänne ja vannoa uskollisuutta lipullemme. Ja sitten tämä vala meni jotenkin näin, että lippumme alla tai lippumme edessä täten vannon minä kaiken sen nimessä, mikä on minulle pyhä ja kallistettu, tulen omistamaan elämäni Karjalan, Inkerin ja Suomen tulevaisuudelle, sillä niin totta kuin minä uskon yhteen suureen Jumalaan, minä uskon yhteen suureen Suomeen ja sen tulevaisuuteen. Itse asiassa Urho Kekkonenkin kuului monien muiden sinänsä maltillisten akateemisesti koulutettujen porvareiden kanssa akateemiseen Karjalan seuraan, mutta kun tämä yhdistys asettui tukemaan Mäntsälän kapinaa vuonna 1932, Kekkonen ja yli 100 muuta maltillista porvarijäsentä jätti järjestön. Ja senhän takia sitten osa Suomen oikeistolaisistakin, kuten kokoomuslaisista ja erityisesti äärioikeistolaisista, alkoi pilkata Kekkosta ja kutsua häntä vallanhimoiseksi opportunistiksi, joka vaan halusi sitten juonia itselleen mahdollisimman paljon valtaa. Erässäkin pilkkalaulussa tai runossa sanottiin, että minä kuljen halki kaupungin, minulla on panssariautokin, ketään minä pelkää, en minä olen Kekkonen. Ja sitten nämä niin sanotut Kekkosen konstit loppusyksyllä marraskuussa 1938, jolloin silloin 38-vuotiaana sisäministerinä hän sitten vaati, perustelen sitä niillä monilla väärinkäytöksillä, esimerkiksi koulunuorisoa kiihottavilla puheilla, ja sitten hän vihjasi myöskin, että Kuopiossa oltaisiin yritetty räjäyttää jokin koulun rakennus sikäläisen yhteiskoulun rehtorin luvalla, joskaan muistaakseni ei oltu onnistuttu tässä toimenpiteessä, ja sitten siihen, että toistuvasti isänmaallisen kansan liikkeen lehtiä, kuten Ajan suuntaa, oltiin jouduttu nuhtelemaan sopimattomasta kielenkäytöstä, ja sitten toistuvasti isänmaallisen kansanliikkeen aktiivijäsenet, esimerkiksi nuoret, olivat rikkoneet tätä niin sanottua puserolakia, siis lehdet, siis isänmaallisen kansanliikkeen lehdet olivat rikkoneet tätä kiihotuslakia, esimerkiksi kiihottamalla kannattajia vaikka surmaamaan vastustajansa, vaikka se olisi jäänyt pelkäksi niin kuin kuvaannolliseksi puheeksi ja kirjoitteluksi. Ja sitten tosiaan puserolaki määräsi poliittisen kiihotuksen vähentämiseksi, että julkisissa tilaisuuksissa kenelläkään ei ollut oikeutta käyttää puseroa, josta hänen aatteellinen tai poliittinen kantansa ilmenisi. No, eduskunta hyväksyi suurella äänten enemmistöllä 140 puolesta ja 26 vastaan isänmaallisen kansanliikkeen lakkauttamisen, mutta niin Helsingin raastuvan oikeus kuin sitten Turunkin hovioikeus hylkäsivät sen lakiin perustumattomana. Helsingin raastuvan oikeus huomautti, että painovapauslain mukaan painotuotteiden kieltoon tarvittiin oikeusministeriön eikä sisäministeriön lupaa. Edistysmielinen entinen pääministeri ja rikosoikeuden professori Toivo Kivimäki totesi, että tuo epäonnistunut isänmaallisen kansanliikkeen lakkautusyritys silloin syksyllä 1938 oli kuin keittosuolan tai morfiinin ruuskuttaminen tai ruuskuttamista kuolevaan potilaaseen, koska hänen mielestään isänmaallisen kansanliikkeen tarina olisi kuitenkin pian päättynyt. No, heinäkuun 1939 näissä eduskuntavaaleissahan kokoomus sai peräti 5 lisäpaikkaa, nousi 25 paikkaan, maalaisliitto sai 3, nousten 56 paikkaan,
sosiaalidemokraatit saivat 2 lisää paikkaa, he nousivat 85 kansanedustajaan, mutta isänmaallinen kansaliike innokkaasta ja äänekkäästä vaalikampanjasta huolimatta kutistui vaivaiseen 8 kansanedustajaan, menetettyään 6 paikkaa, joista varmaankin 5 nimenomaan kokoomukselle, joka oli vaalikaudelta 1933-36 lähtien sitten vähitellen lähestynyt poliittista keskustaa ja paaluttanut sitten rajaa isänmaalliseen kansanliikkeeseen päin. Sellaiset maltilliset kokoomuspoliitikot, kuten eläkkeelle siirtynyt tai siirretty pankinjohtaja tämä J.K. Paasikivi, olivat tässä taustavaikuttajina. Isänmaallinen kansanliike kuitenkin lakkautettiin vasta syksyllä 1944 jatkosodan lopettaneen rauhansopimuksen perusteella, ja esimerkiksi isänmaallisen kansanliikkeen kohdalla toisin kuin suojeluskuntien ja Lotta Svärd-järjestön kohdalla se oli täysin perusteltu, koska isänmaallinen kansanliike oli hitleriläismielinen, fasismin luontoinen ja neuvostovastainen liike. Kun taas sitten sen enempää suojeluskuntia kuin Lotta Svärd-järjestöäkään ei voitu pitää niiden jäsenten edes johtohenkilöiden enemmistön osalta sen enempää fasismin luontoisena kuin hitleriläismielisinäkään. Että sitten oli tulkintaseikka, voitiinko niitä pitää neuvostovastaisena, jos neuvostovastaiseksi kutsuttiin sitä, että haluttiin suomalaisia innostaa taistelemaan niitä, jotka siihen kykenivät Suomen vapauden ja itsenäisyyden säilymisen puolesta Neuvostoliiton hyökkäyksiä vastaan, niin siinä kapeassa merkityksessä ja vääristyneessä merkityksessä ja olivat neuvostovastaisia, vaikka perusluonteeltaan eivät kuitenkaan sitä olleet. He vaan halusivat pitää Suomen itsenäisenä, eivätkä halunneet Suomen tulevan liitetyksi Neuvostoliittoon toisin kuin Viro, Latvia, Liettua esimerkiksi. Jonkinlaiseksi loppukaneetiksi voin sitten lukea tälle opetusvideolle, ettei tämä nyt sitten liikaa veny. Kosolan puheissa toistuvia näitä aiheita, siis myyttinen itsenäisyystaistelu Venäjää vastaan, vapaussota, lain ja moraalin suhde suhteutettuna muodollisen lain rikkomiseen eli illegalismiin. Ja myös voitiin sanoa, että sellainen esivalta, joka ei riittävästi sitten kannattanut näitä valkoisen Suomen arvoja, kotia, uskontoa ja isänmaata, ei ollut oikeastaan oikeutettu esivalta. Ja sitten Jumala. Vapaussodasta saatu pyhä voitto raskain uhrein oli tuonut seurauksena velvollisuuden toimia Lapuan liikkeessä laittoman itsenäisyystaistelun hengessä, jatkaa vapaussotaa, kunnes viimeinenkin vastustaja olisi kaatunut. Keskeistä olivat myös olosuhteet. Laki ja moraali olivat yhteensovittamattomat. Toisin sanoen lait oli laadittu sellaisiksi, että kenenkään väitetysti maataan rakastavan, Jumalaan rakastavan suomalaisen isänmaan ystävän ja kansallismielisen ei ollut syytä niitä noudattaa silloin, kun ne olivat hänen omaa tuntoaan vastaan. Tai tämän kansanliikkeen ja sitä seuranneen isänmaallisen kansanliikkeen tavoitteita vastaan. Siksi kristillisestä moraalista, olosuhteiden pakosta ja puhtaasta turhautumisesta johdettu Lapuan laki rakennettiin ratkaisemaan ongelmia. Siis turhautumisesta siihen, että Suomessa ei ollut edelleenkään saatu kommunismia kiellettyä, mutta sitten voidaan sanoa, että minkä ihmeen takia Lapuan liike sitten ryhtyi kapinaa laillista ja vielä porvarillista keskusta-oikeistolaista hallitusta vastaan, jossa olivat Maalaisliitto, kokoomus, Ruotsalainen kansanpuolue ja edistyspuolue. Kaikki puolueita, jotka olivat äänestäneet syksyllä 1930 kommunismin lakkauttamisen puolesta, siis kommunistien julkisen toiminnan lakkauttamisen puolesta. Mitä varten tarvittiin enää Lapua liikettä? Varsinkaan sen jälkeen, kun sen ehdokas, presidenttiehdokas Svinhufvud oli valittu talvella 1931 joskin äärimmäisen niukasti presidentiksi. No, Lapua liikkeen näiden aktivistien puolesta sitä varten, että
Suomeen perustettaisiin kiihkoisämaallinen, kiihkokansallismielinen, äärioikeistolainen diktatuuri. Joko presidentti Svinhufvud saisi jäädä keulakuvaksi tai hänet sitten korvattaisiin Kosolalla tai jollain muulla. Olihan sellainen lentävä lause suomalaisen äärioikeiston parissa, vähän niin kuin leikkimielinen, että Heil Hitler, jossa sitten leikkimielisesti lainattiin suomalaisella ääntämyksellä tätä natsien Heil Hitler, eli terve Hitler, tervehdystä. Siis Heil Hitler, meil Kosola muil Mussolini. Ja iteli tätä Italian fasistipuoluetta esimerkiksi sillä tervehdyksellään ja sitten mustilla paidoillaan. Eräs viimeisistä Kosolasta otetuista kuvista vuodelta 1935 oli tosiaan sellainen, jossa hän ja ryhmä muita isänmaallisen kansanliikkeen miespuolisia jäseniä oli pukeutunut mustiin. Ja sama kuva myöskin osoitti, että hänen ruumiillinen kuntonsa oli vakavasti repsahtanut. Hänestä oli tullut sairaaloisen lihava. Ja hän kuolikin sitten keuhkokuumeeseen joulukuussa 1936, eli vain 52-vuotiaana. Hänelle se oli siinä mielessä onni, koska jos hän olisi elänyt vielä vuoden tai kaksi lisää, niin hänet oltaisiin korvattu jollain taitavammalla poliitikolla. Siis hänet olisi erotettu äänestämällä isänmaallisen kansanliikkeen puheenjohtajuudesta. Kosolan retoriikan, siis puheen tai kaunopuheisuuden, sikäli kun hän nyt siihen kykeni maanviljelijänä, joka ei ollut kovin koulutettu eikä myöskään kovinkaan taitava puhuja, pääkäsitteenä oli isänmaa. Isänmaa liittyy Kosolan puheessa suureen kertomukseen kansasta. Se oli toiminnan päämäärä, oikeuttaa ja siten vertauskuva toiminnalle. Jumala oli isänmaan takaajana. Tulee tässä nyt mieleen tuo Lotta Svärd-järjestön viimeisen puheenjohtajan, kansakouluopettajan, opettajan kouluttaja Fanni Luukkosen lause. Isänmaa on Jumalan ajatus, joka sitten kaiverrettiin hänen hautakiveensä. Luukkonen kuoli syksyllä 1947, oltuaan 3 vuotta sangen köyhänä eläkeläisenä. Hänhän siis putosi tyhjän päälle, hän tarjoutui yksityisopettajaksi kansakoululaisille, mutta ilmeisesti leimautumisen pelosta lasten vanhemmat eivät uskaltaneet antaa lastensa mennä Luukkosen oppitunneille. Ja hän sai sitten vihdoinkin viime elämänsä lopulla keväällä 1947 Otavalta käännettäväksi, siis suomennettavaksi ruotsinkielisen romaanin, jonka heikoista voimistaan huolimatta hän sai suomennetuksi ennen kuin kuoli sitten sydänkohtaukseen kotonaan Helsingissä lokakuussa 1947. Pitää korostaa sitä, että Luukkonen, vaikka hän kävikin Natsi-Saksassa kahdesti syksyllä 1941 ja sitten keväällä 1943 ja sitten kävi fasistisessa Italiassakin kerran, oli yksityiseltä puoluekannaltaan edistysmielinen, mutta hän pyrki pitämään sen puoluekantansa salassa. Ja sitten tosiaan eräässä puheessaan tai kirjoituksessaan sanoi, Jumalan Suomi, siinä me olemme vartioina. Sitten rovasti Kares kutsui tätä Kosolaa Jumalan valitsemaksi kansanjohtajaksi, millä lauseella sitten kommunistit irvailivat toisen maailmansodan jälkeen porvareita, varsinkin kokoomuslaisia. Kun Jumalan tahtoa eivät ainakaan Lapuan liikkeen vastustajat voineet tietää, saati ymmärtää, oli Lapuan liikkeellä lyömätön etupuolellaan. Siis kristinuskoa erityisesti ja uskontoa yleensä on käytetty politiikan tällaisena lyömäaseena. Tulee vaan mieleen sitten se suorastaan äärimuodoissaan epäjumalan palvelusta lähentelevä presidentti Donald Trumpin ihailu, johon niin miljoonat tunnustuvat kristityt, niin monet miljoonat tunnustuvat kristityt, varsinkin Yhdysvalloissa, ovat syyllistyneet, osin muuallakin. Jopa osa Suomenkin kristityistä pitää häntä niin kuin
jonkinlaisena Jumalan erityisenä lopun ajan aseena, vaikka hänen käytöksensä on sangen epäkristillistä suurimman osan ajasta. Isämaa käsitettä lapualaiset käyttivät selittämättä ja tulkitsematta, ja minun mielestäni he sortuvat niin sanottuun patentti-isämaallisuuteen, jota Suomen ensimmäinen presidentti K.J. Ståhlberg arvosteli, ja tämä on tosiaan lainattu tasavallan presidentit 1919-31 teoksesta vuodelta 1993. Sen voi löytää joistain kirjastoista, esimerkiksi Suomen kansalliskirjastosta Helsingistä. Niin Ståhlberg nimenomaan arvosteli tätä patentti-isämaallisuuskäsitettä, jonka mukaan vain tietyn maailmankatsomuksen omaavat henkilöt ovat isänmaallisia. Ja niin arvostelee esimerkiksi allekirjoittanut. Siis poliittinen kanta voi olla monenlainen, aatteellinen kanta, uskonnollinen kanta, ja siitä huolimatta henkilö voi olla isänmaallinen, eikä ole mahdotonta olla samaan aikaan isänmaallinen ja monikulttuurinen tai maailman kansalainen, eikä myöskään sanan maltillisessa mielessä samaan aikaan kansallismielinen ja kuitenkin kansainvälinen. Esimerkiksi Gustav Mannerheim oli isänmaallinen ja kansallismielinen ruotsin suomalainen, kuitenkin hän oli tällainen kosmopoliitti, joka tuli toimeen hyvin ulkomailla, ja tietysti hänen laaja kielitaitonsa, englanti, ranska, saksa, venäjä, englanninkielisen Wikipedian mukaan myöskin Puola ja Portugali, ja sitten hän osasi hieman, tai ymmärsi hieman tätä mandariini Kiinaa, niin auttoi siinä. Tai sitten Paasikivi, jolla myöskin oli laaja kielitaito äidinkielensä suomen lisäksi, hän osasi vaihtelevassa määrin myöskin ruotsia, saksaa, englantia, ranskaa, venäjää ja latinaa. Et se, mikä minua tässä kansallispopulismissa, jota esimerkiksi perussuomalaiset puolueena harjoittavat, ärsyttää, on se, että mennään liian paljon näihin mustavalkoistaviin ja usein vääristäviin yleistyksiin. Et niin kuin eräskin perussuomalaisten kansanedustaja, joka on hyvin innokas YouTubessa, YouTubeen videoiden lataaja, kutsuu vastustajiaan vihervasemmistoksi, ikään kuin kaikki heistä olisivat joko vihreitä, sosiaalidemokraatteja tai vasemmistoliittolaisia. Läheskään kaikki eivät ole. Porvarienkin keskuudessa, kuten kokoomuslaisten, kristillisdemokraattien, keskustalaisten ja ruotsalaisen kansanpuolueen jäsenten ja kannattajien keskuudessa löytyy niitä, jotka ainakin hiljaa mielessään kohteliaasti puheessaankin vastustavat perussuomalaisten tiettyjä tavoitteita ja niin edelleen. Maalaisyhteiskunnassa isänmaa ilmaisi tiettyä myyttistä järjestystä, se näyttäytyy puheessa toiseuden kautta. Isänmaa oli kommunismin kielto eli negaatio, ja toisaalta se oli heidän tuntemansa tuttu maalaisyhteiskunta, jota vieras kommunismi uhkasi. Ja nimenomaan tämä itsenäinen leivän kasvattaja, itsenäinen talonpoika, sehän oli heillä ihanteena. Tosin monilla muillakin, myöskin esimerkiksi Kyösti Kalliolla, joka koskaan ei liittynyt Lapuan liikkeeseen eikä isänmaalliseen kansanliikkeeseen. Kommunismi oli vierasta kahden ulottuvuutensa kautta. Se oli ulkomailta tuotu kaupunkilaisen teollisuustyöväestön aate, ja sen menestyminen Neuvostoliitossa vahvisti viholliskuvaa Neuvostoliitosta. Ja tietysti otettiin nämä ison vihan kauhut ja muut venäläisten tihutyöt historian kätköistä, ja tietysti ei niinkään kaukana historian kätkössä silloin olleet nämä sorto- eli venäläistämiskaudet vuosien 1899 ja 1917 välillä, eikä myöskään se, että Suomen sisällissodassa taisteli tuhansittain venäläisiä punaisten puolella, ja sitten aika ajoin Suomessa saatiin kiinni yleensä Neuvostoliittoon paineita suomalaisia kommunisteja, jotka tulivat sitten vakoiluretkilleen Suomeen. Satunnaisesti tavoitettiin myöskin ihan venäläisiä
tai neuvostovenäläisiä näitä agentteja vakoja. Puheen sisällössä ja aiheessa isänmaa säilyy Kosolan puheessa suunnilleen samana punaisista paidoista Mäntsälän kapinaan asti. Isänmaa on arvojen koostumus, määrittäjä ja yhteiskunnan perustava rakenne. Isänmaan puolesta toiminta oli isänmaan säilyttämistä juuri toiminnan käytännöllisyyden kautta. Lapuan liikkeen edustajat kokivat edustavansa isänmaan oikeita arvoja. Arvot henkilöityvät Lapuan liikkeen toimijoissa. Lapuan liikkeen toimijat kokivat palauttavansa ja uudistavansa arvoja. Lapuan liikkeen toiminnan kautta myös luotiin isänmaalle uusia arvoja. Yksinkertainen osa kansasta menetti isänsä rakkauden ja myi lopulta sielunsa eli kansalaisuutensa paholaiselle eli Neuvostoliitolle Suomen kommunistisen puolueen muodossa. Lapuan liike oli sitten sovitus, joka toteuttaisi korkeampaa oikeutta, Lapuan lakia ja palauttaisi ja sitten pelastaisi kansallisen paratiisin. Ehdotonta pahaa vastaan saattoi taistella vain väkivalloin. Lyhyemmin todeten lapualaiset uskovat, että aito porvarillinen valkoinen Suomi oli aatteellispoliittisena ihanteena olemassa, tarvitsi vain löytää se uudelleen. Ja sitten tuomittiin Suomen kommunistisen puolueen lisäksi Suomen sosiaalidemokraattinen puolue, osin maalaisliitto, koska se kieltäytyi lopettamasta yhteistyötään sosiaalidemokraattien kanssa. Ja sitten edistyspuolue, koska sielläkin oli huomattavasti maltillisia porvareita, jotka olivat taipuvaisia yhteistyön sosiaalidemokraattien kanssa. Ja ruotsalainen kansanpuolue osittain sen takia, että se edusti Suomen ruotsalaisia, joita ei sitten koettu yhtä paljon suomalaisiksi, ainakaan Lapuan liikkeen ja isänmaallisen kansanliikkeen näiden ääriaineisten keskuudessa. Nouse riennä suomen kieli ja sitten yksi kieli, yksi mieli ja niin edelleen laulettiin. Isämaa ja Jumala samaistettiin, tämä on nyt minun tulkintani ajatukseni, ja he olivat pyhiä, loukkaamattomia, liittyvät yhteen juuri pyhyytensä kautta. Ja sitten tosiaan iskulauseena oli, me teemme mitä tahdomme. Toisaalta Kosola sitten ristiriitaisesti myönsi talonpoikaismarssilla 7. heinäkuuta 1930, että Lapuan liikkeessä oli paljon vikoja. No, johdonmukaisesti hänen olisi sitten pitänyt myöntää, että Lapuan liike saattoi välillä toimia myöskin rehellisesti väärin, niin kuin toimikin. Ja osittain ihan tahallisesti väärin, niin kuin se juonittelevien johtajien taholta toimittiin. Että Kosola näyttää osittain olleen tämmöinen, niin suokaa nyt anteeksi tämä kielikuva, hieman yllytyshullu. Että hän näytti olleen välillä liian yksinkertainen, jopa lapsellinenkin, ymmärtääkseen politiikan ja poliittisen pelin koukeroita. Ja sitä, että hän välillä oli sitten ihan sellaisena sinänsä viattomana henkilönä harhaan johdettavissa. Tai siis henkilönä, joka omasta mielestään oli vilpitön ja epäitsekäs isänmaan ystävä, joka halusi palauttaa Suomen kunnian tekemällä siitä tosiaan oikeistodiktatuurin. Mutta häntä käytettiin hyväksi ja välillä aika härskistikin. Ja sitten kun hänellä oli tämä alkoholiongelma, niin hän oli entistä enemmän hyväksi käytettävissä ja johdateltavissa. Vapaaehtoisuuden eli voluntarismin voimin sitten Lapuan liike jossain määrin pysyi koossa, varsinkin sen alkuvaiheessa. Ja sitten oli myöskin liikettä eteenpäin vievä voima, mutta sen ongelma alkoi näkyä jo talonpoikaismarssin aikaan. Eli kuviteltu kertomus kansan oikeasta päämäärästä ja tarkoituksesta ei kohdannutkaan todellisuutta. Isänmaa monopolisoitiin oikeistolle sisällissodan jälkeen, mikä ilmeni muun muassa suojeluskunta-aatteessa huolimatta siitä, että sikäli kun suojeluskuntalaisilla oli puoluekantoja, niin maalaisliitto oli selvästi suosituin puolue. Miksi? Koska yli 40% erään tutkimuksen mukaan näistä suojeluskuntalaisista oli maanviljelijöitä. Ja suurin osa heistä, jos heillä oli poliittista kantaa, äänesti maalaisliittoa.
Niin, puheessa toistui kolminaisuus Jumala, isänmaa ja kotiseutu. Ja toimijat olivat puheessa miehiä. Jos laittomuuksia tapahtui, ei voitu väittää, että Kosalo olisi kehottanut siihen, koska hän vain käski toimimaan. Isänmaa käsitteen mukaan tai myötä Lapua-liike voitiin esittää epäpoliittisena liikkeenä ja kätkeä näin sen edut. Maaseudulta alkanut kansannousu, eli se oli eräänlaista äärioikeistolaista populismia, ilmensi myös maaseudun rehellisyyttä ja suoraselkäisyyttä kaupunkien puoluepeliä vastaan, jossa vain oma etu ratkaisisi. Mutta käytännössä kuitenkin Lapuan liike ja sitten isänmaallinen kansanliike pelasivat välillä aika härskistikin poliittista peliä. Et toki tietysti oli niitä viattomia ihanteellisia ihmisiä, idealisteja, joita johdettiin harhaan. Niin kuin usein on käynyt ennen sitä ja sen jälkeenkin. Ja minä itse asiassa väittäisin, että perussuomalaiset, vaikka puolueen enemmistötään ei ole äärioikeistolainen, niin kuitenkin on osittain tiettyjen äärilaitojensa puolesta äärioikeiston vietävissä. Ja osa perussuomalaista ei niin kuin näytä tajuavan, että historia toistaa itseään. Että on vaara, että Suomessa tulee jonkinlainen Mäntsälän kapina vielä toistumaan. Ja sitten on pakko perussuomalaistenkin päättää, että haluatko laillisin keinoin pyrkiä muuttamaan Suomea ihanteidensa ja tavoitteidensa mukaisesti, vai haluatko mennä laittomuuden teille. Ratkaisu on jossain vaiheessa myöskin herra Halla-ahon tehtävä. Poliittisen poissulkevuuden lisäksi poissulkemisella oli myöskin tämä kansallinen ulottuvuus. Esimerkiksi romaanit, saamelaiset ja venäläiset suljettiin pois, osittain myös suomenruotsalaiset, koska aito suomalaisuus vaikutti vahvasti Lapua liikkeessä ja sittemmin isänmaallisessa kansanliikkeessä. Koksola kansanjohtajana oli nimenomaan toiminnan mahdollistaja. Kansaa olivat toisaalta myös yksinkertaiset kommunismin rivikannattajat, jotka tuli sivistää pois vaarallisesta ja pahasta opistaan. Toisesta Lapuan kokouksesta lähtien tuli sitten uskonto mukaan näihin puheisiin. Kuitenkin uskonnollinen puhe alkoi vähentyä vuonna 1931, ja sen osittain korvasivat uhrimieli ja riskinottokyky. Lapuan liike pakotti suomalaiset etsimään lopulta löytämään luottamuksen maltillisten porvarien yli maltilliseen työväkeen. Siis tavallaan eräs Lapuan liikkeen seuraus oli se, että vihdoinkin viime vuonna 1937 ensinnäkin maalaisliiton useimpien edistysmielisten ja sosiaalidemokraattien äänin valittiin Kyösti Kallio, sovitteleva pääministeri Kyösti Kallio presidentiksi, ja sitten pian hänen virkauduttuaan edistysmielinen Aimo Kajander nimitettiin tämän ensimmäisen punamultahallituksen pääministeriksi. Jo vuonna 1934 maalaisliittolainen kirjailija ja toimittaja Artturi Leinonen oli julkaissut kirjoituksen Talonpojan ja työläisen yhteisrintama tai työväen yhteisrintama, jossa hän oli suositellut Suomen vaurastumiseksi ja poliittiseksi ja yhteiskunnalliseksi maltillistumiseksi maalaisliiton ja sosiaalidemokraattien yhteishallitusta. Kallio Sakari Virkkusen kirjoittaman elämäkerran mukaan piti kirjoituksen sävyä oikeana, mutta julkaisualan ajankohtaa vääränä, koska vasta 2 vuotta myöhemmin sitten sosiaalidemokraatit saivat vaalivoiton, nousivat peräti 83 kansanedustajan 200, koska osa kommunisteista äänesti heitä. Ja maalaisliitto pysyi 53 kansanedustajassa, kun taas sitten presidentinpuolue kokoomus eteni vain 20. Äärioikeisto oli isänmaallinen kansanliike, pysyi 14. Edistyspuolue kutistui sisäisten riitojensa takia vain 7, ja osittain hallitusvastuun
kuluttavan vaikutuksen takia, vaikka Suomessa oli jo pula-aika ohitettu. Laillisuuspiirit osoittautuvat vahvemmiksi ja ennen kaikkea Laponi aliarvioi niiden voiman. Eli ristiriitaisesti, eli paradoksaalisesti, arvoyhteisö muodostuikin Lapuan liikettä vastaan. Kosolan puheet muuttuvat sen mukaan, mitkä voimat olivat liikkeen johdossa. Kosolan rooli toimijana oli käyty loppuun jo vuoden 1930 lopulla, kun maalaisliitto, hänen alkuperäinen puolueensa muuten, oli irtautunut kokonaan Lapua liikkeestä. Mutta puhujana häntä vielä tarvittiin saamaan joukkoja liikkeelle, vaikka todennäköisesti osa Lapua liikkeen muista johtajista välillä ilkikurisesti nauroi partoihinsa, kun kuuli Kosolan puhuvan, koska heidän mielestään hän oli niin yksinkertainen, että saattoivat jopa pitää Kosolaa jonkinlaisena niin sanottuna sormijuottona, joka niin kuin puhui sen, mitä hänelle annettiin, vaikka totta kai hän saattoi omia mielipiteitäänkin ilmaista, mutta miksikään syvälliseksi, poliittiseksi ja aatteelliseksi ajattelijaksi hänestä ei ollut sen enempää koulutustaustansa kuin aatemaailmansa kuin luonteensakaan puolesta. No, eräässä puheessaan jopa puhui tällaista. Kukaan muu ei voi estää tätä kommunismin hyökkäystä kuin Lapuan liike, sillä me teemme mitä tahdomme, muut tekemät mitä voivat. Meidän vahva puolemme on siinä, että huonoina puhujina puhumme luonnollisesti vähän, mutta toimimme sitä enemmän. Mutta huonot puheet myöskin kyseenalaistivat tämän Lapuan liikkeen aatteellisuuden loogisen ja älyllisen pohjan luonnollisesti. Ja Lapuan liike oli liian epäyhtenäinen, että olivat nämä maltilliset voimat, sitten olivat jyrkemmät voimat voidakseen muodostua yhtenäiseksi kansanliikkeeksi. Eivätkä kaikki isänmaallisen kansanliikkeenkään jäsenet olleet ihan yhtä paljon äärioikealla. Tuohon sitten oli tämä sivistyneistö, oli sitten niin sanottu isänmaallinen työväestö, olivat koululaiset, opiskelijat, papit ja niin edelleen. Tämän pro-gradu-työn tekijän mukaan oli ainakin kolme ajanjaksoa Lapua liikkeessä. Ensimmäinen jakso oli alkuperäinen lapualaisuus marraskuusta 1929 kesäkuun 1930. Toinen vaihe oli radikalisoituva eli jyrkentyvä lapualaisuus keväästä 1930 syyskesään 1930. Ja lopulta väkivaltaisen kansanliikkeen vaihe, siis muilutuksineen ja lopulta kapinahankkeineen syksystä 1930 aina kevääseen 1932. Näinä ajanjaksona puheet muuttuvat entistä uhmakkaammiksi. Epämääräisyys ja huhut olivat Lapuan liikkeen suuria voimia. Vaikka Kosola totesi viikkoa ennen Mäntsälän kapinaa, siis helmikuun loppupuolella 1932, että Lapuan liike oli valmis uhrauksiin, jäi silti arvoitukseksi, olisiko Lapuan liike ollut valmis toimimaan suoraan aseellisesti valtiovaltaa vastaan ja toteuttamaan uhkauksensa, koska suurin osa Lapuan liikkeen aktivisteista, edes suojeluskuntalaisista, joiden jo asemansa takia täytyi olla asekuntoisia miehiä ja käydä säännöllisesti ampumaharjoituksissa, niin ei kuitenkaan ollut valmiita marssimaan Helsinkiin pakottamaan hallitusta eroamaan ja sitten pakottamaan svinhyvyydiä ja eduskuntaa lakkauttamaan niin sanottuja epäkansallisia tai epäisänmaallisia puolueita, tyyliin SDP, edistyspuolue ja RKP. Talonpoikaismarssin osanottajien joukko oli kuitenkin kohtuullisen pieni, siis 12 000 miestä, verrattuna Kosolan puheisiin sadoista tuhansista kannattajista. Hän jossain vaiheessa jopa väitti, että 3/4 Suomen kansasta tuki Lapua liikettä, se ei pitänyt paikkaansa. Vaikka enemmistö jossain vaiheessa tuki tietyllä tavalla, niin Suomessa oli sen verran näitä vasemmistolaisia että, ja maltillisia, niin maltillisia porvareita, että he eivät missään vaiheessa varsinaisesti
kannattaneet sitä, että 3/4 kannatusta Suomen kansan keskuudessa sillä ei koskaan ollut. Hän liioitteli sitä tai sitten puhui hajanaisten ja epätarkkojen tietojen perusteella. Tämän opinnäytetyön tekijän mukaan vuonna 1931 puhetta tai puheita jyrkennettiin, jotta ylipäänsä saataisiin aikaan toimintaa. Ja nytkin voidaan nähdä tietyissä perussuomalaisten ääriryhmissä, puhumattakaan sitten niiden ulkopuolella olevista ihan avoimesti äärioikeistolaisista liikkeistä tyyliin suomalainen rintama, pohjoismainen vastarinta tai jotain vastaavaa, tai vaikka Hommaforum, niin lietsotaan sitten tätä väkivaltaa. Onko se, tai siis käytetään sellaista puhetta, joka voidaan tulkita väkivaltaan kehottamiseksi tai väkivallan vähättelyksi, onko se sananvapauden lainmukaista käyttöä? Ja onko se sellaista kielenkäyttöä, johon nämä nykyiset äärioikeistolaiset ja oikeistopopulistit haluaisivat rohkaista omia lapsiaan, lapsen lapsiaan, sisarustensa lapsia ja niin edelleen? Tuskin. Toisessa kokouksessa Kaarlo Karis ja Hilja Riipinen alkoivat ohjata Lapuan liikettä Leinosen, Artturi Leinosen ja Maalaisliiton jäätyä taustalle. Ja sitten oli tämä suomenruotsalainen dosentti Kai Donner, joka sai Lapuan liikkeestä lopulta tarpeekseen. Ja sitten Lapuan liikkeessä pappien ja aktivistien välille muodostui ristiriitoja tavoitteessa menettelytapakysymyksessä. Keskenään kilpailijoja tahoja olivat ainakin Kai Donner ja Martti Wallenius, akateeminen Karjalaseura ja aktivistit, sitten tämä Minna Kraucher ja Vuorimaa sekä Lapuan liikkeen alussa eri puolueiden väliset ristiriidat. Eli Lapuan liike olisi todennäköisesti kaatunut ennemmin tai myöhemmin omaan mahdottomuuteensa. Vilho Annala sitten valittiin tämän Kosolan kuoltua isänmaallisen kansanliikkeen puheenjohtajaksi, ja se oli aina kyseisen puolueen lakkauttamiseen, eli syyskuuhun 1944 asti sen puheenjohtaja, kun sitten tosiaan tämä jatkosodan päättänyt Moskovan rauha vaati Suomea lakkauttamaan sen kaltaiset järjestöt, joskin ikävä kyllä myöskin Lotta Svärdin ja suojeluskunnat. Ja tämän isänmaallisen kansanliikkeen pääasiallinen lehti oli Ajan suunta. Nuorisojärjestöinä toimivat Sinimustat vuoteen 1936 ja sitten Mustapaidat vuosina 1936-39. Ja alituiseen sitten jouduttiin eduskunnassa hillitsemään isänmaallisen kansanliikkeen näiden kansanedustajien jopa pahimmillaan törkeitä puheita. Ja minun mielestäni nykyisin, olipa sitten kyse perussuomalaisten tietyistä kansanedustajista tai muista, niin nykyisen puhemiehisten pitäisi huomattavasti enemmän käyttää tätä nuhdetta ja puhuttelua. Ja kopautella nuijaa ja sanoa, että olkaa hyvä edustaja, puhukaa arvokkaasti. Tai sitten pakottaa edustajia julkisesti pyytämään anteeksi sitä puhettaan. Ja sitten äärimmäisenä keinona käyttää sitä, että ehkä 2 viikoksi istuntokauden aikana suljetaan pois eduskuntatyöstä tai sitten ihan ääritapauksissa käyttää myöskin syytesuojan murtamista 5/6 enemmistöllä. Et kun Kalli oli puhemiehenä 1920- ja 30-luvulla, niin puhemiehen nuija kopahteli tiuhaan. Kallio kirjoitti kirjeitäkin, hän tarkasti seurasi, mitä puhuttiin, ja usein hän kopautti nuijaa ja sanoi, että asiaan, asiaan, siis hän ei pitänyt lavertelevista puheista, ja sitten jos sanottiin jotain, joka hänen mielestään loukkasi eduskunnan arvovaltaa, niin hän välittömästi nuhteli kansanedustajia. Jos kansanedustajat alkoivat väittää vastaan, niin Kallio sanoi lujasti, puhemiehen kanssa ei väitellä. Ja myöskin kun sosiaalidemokraatit Väinö Hakkila ja sitten Karl August Fagerholm olivat pitkiä jaksoja puhemiehenä
1930-60-luvulla, niin silloinkin yleisesti ottaen kansanedustajat puhuivat paljon asiallisemmin kuin nykyään. Eli puheenvapautta ei saisi käyttää väärin. Enimmillään isänmaallisella kansanliikkeellä oli 100 000 jäsentä. Vertailun vuoksi Talvisodan kynnyksellä suojeluskuntalaisia oli reilut 110 000 ja sitten vuonna 1941 vajaat 127 000. Enimmillään Lottasvärd-järjestön jäseniä oli ehkä 240 tai 230 000. Isänmaallisen kansanliikkeen tavoitteena olivat kansallinen yhtenäisyys, yksi puolue ja yksi vahva johtaja. Tietysti kommunismin, mutta myöskin sosiaalidemokraattian ja vapaamielisyyden eli liberalismin vastustaminen. Kansallismielisyys ihan kiihkokansallisuuteen asti ja maanpuolustuksen korostunut asema. Demokratia haluttiin korvata korporativismilla, jossa eduskunnan valtaa siirrettäisiin hallitukselle ja parlamentarismin sijasta valtaa käyttäisivät ammattikuntien edustajat. Diktatuurista ilmeisesti taktisista syistä ei kuitenkaan puhuttu ääneen. Isänmaallisella kansanliikkeellä ei ollutkaan yhtä vahvaa johtajaa. Ja sitten sen varsinkin äärilaidoilla oli ihan avoimesti juutalaisvastaisia henkilöitä, jotka äärioikeistolaisten tapaan yhdistivät juutalaisuuden kommunismiin, vaikka tosiasia oli se, että suurin osa näistä kommunistin johtajista ei ollut juutalaisia, tai vaikka siis useita juutalaisia oli Lenin oli osittain juutalainen syntyperältään, sitten olivat nämä Zinoviev, Kamenjev oli puoleksi juutalainen, Trotski oli juutalainen ja niin edelleen. Pitää ottaa huomioon, että Kaganovic taisi olla myöskin. Pitää ottaa huomioon, että uskonsa tunnustavia juutalaisia, heidän nimenomaan piti, varsinkin sen ajan kommunismin vaatimusten mukaisesti, julkisesti sanoutua irti kaikesta uskonnosta ja pitää Jumalaa vain pappien keksimänä taruolentona ja niin edelleen. Ja itse asiassa kommunistitkin vainosivat juutalaisia, eivät vain natsit ja fasistit ja heidän liittolaisensa. Ja sitten tosiaan isänmaallisella kansanliikkeellä säilyy ainakin puheissa ja kirjoituksissaan tämä uskonnollinen sävy, kun taas sitten sekä Italian fasismi että Natsi-Saksan kansallissosialismi olivat pohjimmiltaan varsinkin kristinuskovastaisia. Siis tämä virolaissyntyinen baltiansaksalainen rotuteoreetikko Alfred Rosenberg jopa laati Hitlerin käskystä tai pyynnöstä kansallisen saksalaisen kirkon ohjelman, jossa esimerkiksi Raamattu oltaisiin korvattu Hitlerin Mein Kampf, eli taisteluni kirjalla, risti olisi korvattu miekalla ja hakaristillä, ja sitten tosiaan nämä pyhäinkuvat oltaisiin hävitetty ja niin edelleen. Ja vanha testamentti ilmeisesti olisi poistettu yleensäkin lukemistosta, koska sitähän pidettiin juutalaisten valheiden kirjana. Vuosina 1941-1943 isänmaallinen kansanliike jopa pääsi hallitukseen, koska puolueen puheenjohtaja Vilho Annala nimitettiin toiseksi kulkulaitosten ja yleisten töiden ministeriksi. Mutta sitten ja joutui muutenkin sivuun vallan keskiöstä. Syksyllä 1943, siis vain vuotta ennen kuin jatkosota loppui, yhdessä Rintamiesliiton kanssa IKL keräsi presidentti Rytille osoitetun tuhansia nimiä käsittäneen kansalaisadressin, jossa vastustettiin Suomen erillisrauhaa ja vaadittiin taistelun jatkamista Saksan rinnalla. Suomen katkaistua suhteensa Saksaan syyskuun alussa 1944
sisäministeri Kaarlo Hillilä, joka oli maalaisliittolainen, kutsui IKL:n johdon luokseen. Puheenjohtaja Annala lupasi myös IKL:n hyväksynnän irtautumisen Saksasta ja pysyvän uskollisena Suomen hallitukselle sekä välttävän rauhan neuvotteluja haittaavia tempauksia, eli provokaatioita tai välikohtauksia, minkä lupauksena toisti myöskin valtiolliselle poliisille. Vastineeksi sisäministeriö ja valtioiden poliisi hävittivät hallussaan olleet isänmaallisen kansanliikkeen jäsenluettelot, jotteivat ne päätyisi vastaisuudessa neuvostoliittolaisten käsiin. Ajan suunnan julkaiseminen lopetettiin vapaaehtoisesti lokakuun ensimmäisellä viikolla 1944, kun hallitus ilmoitti lehden johdolle, että Neuvostoliitto vaati tätä. Useat puolueen omistamat Mustakarhun ravintolat saivat jatkaa vielä tämän jälkeenkin. Helsingin Mustakarhu Oy poistui kaupparekisteristä vasta vuonna 1955. Jatkosodan jälkeen IKL-merkkihenkilöitä painostettiin jättämään virkansa, mutta harvan kohdalla painostustoimet onnistuivat. Professori Rolf Nevanlinna joutui eroamaan Helsingin yliopiston rehtorin virasta, kun taas Bruno Salmiala jatkoi virassaan rikosoikeuden professorina. Ketään ei Suomessa rangaistu ainakaan virallisesti äärioikeiston kuulumisesta ja useimmat entiset IKL-johtohenkilöt sopeutuvat muuttuneisiin oloihin. Moni nimitettiin myöhemmin korkeisiin virkoihin, kuten professoreiksi tai piispoiksi. Vain muutamat ajautuvat IKL:n lakkautuksen myötä henkiseen umpikujaan. Ja sitten tosiaan kokoomus tuli eräänlaiseksi vaihtoehdoksi, poliittiseksi vaihtoehdoksi entisille IKL:n jäsenille. Koska kokoomus 1960-luvulle asti vielä oli aika voimakkaasti kotiisänmaa ja uskonto linjalla ainakin puheessaan. Toinen oli maalaisliitto ja sitten osittain myöskin tämä edistyspuolue kolmantena. Dosentti Mikko Uolan mukaan IKL:n vahvimpia kannatusalueita olivat monen pikkukaupungit ja kauppalat. Kauppalat olivat 1970-luvulle asti Suomessa ollut kuntamuoto, jotka olivat niin kuin maalaiskuntien ja kaupunkien välillä, sekä niihin verrattavat maaseudun asutuskeskukset. Vuoden 1936 eduskuntavaaleissa suurinta kannatusta silloisista kaupungeista IKL sai Hämeenlinnassa, siis Kanta-Hämeessä, ja kauppaloista Vammalassa, joka nykyään kuuluu Sastamalaan Pirkanmaalla. Ja Vammalassa annetuista ääneistä isänmaallinen kansanliike sai peräti 32,3%, siis lähes tarkalleen kolmasosan. Uolan mukaan näillä paikkakunnilla asiaan vaikuttivat suurelta osin vuoden 1918 sisällissodan kokemukset, siis Pirkanmaalla ja Kanta-Hämeessä oli näitä, varsinkin Pirkanmaalla, suuria taisteluja. Yksittäisistä kunnista IKL:n kannatus vuoden 1936 eduskuntavaaleissa oli suurinta Etelä-Pohjanmaan Kuortaneella, jossa puolue sai 51,4% äänistä, ja yleensäkin Etelä-Pohjanmaa Suomen maakunnista oli näitä voimakkaimpia alueita. Isämaalliselle kansanliikkeelle, niin kuin oli ollut tietysti Lapua-liikkeellekin. Vielä vuoden 1936 eduskuntavaaleissa isämaallinen kansanliike sai 8,3% äänistä, siis lähes 98 000 ja 14 kansanedustajaa, kun taas kesän 1939 eduskuntavaaleissa sen ääniosuus supistui 6,7%, eli noin 86 000 ääneen, ja paikat kutistuivat vain 8. Presidentinvaaleissa se oli vuonna 1937 kannattaen osin vastahakoisesti Svinhuvudia, koska liikkeen tai puolueen suosikkiehdokas Mannerheim ei ollut käytettävissä, sai 8,1% äänistä, eli noin 90 000 ääntä, jolla heltisi 23 valitsijamiestä. Tunnettuja isänmaallisen kansanliikkeen kannattajia, niiden lisäksi joita en ole jo maininnut, olivat seuraavat henkilöt. Ilmavoimien komentaja
vuosina 1920-26 ja sitten kansanedustaja Arne Somersalo, Sinimustien laulukuoron johtaja Pekka Kuusi, joka myöhemmin siirtyi sosiaalidemokraatteihin. Jääkäri ja maanviljelijä Antti Isotalo, kuuluisan puukkojunkkarin Antti Isotalon pojanpoika. Insinööri ja urkuenrakentaja Martti Tulenheimo ja taidemaalari Vilho Lampi. Oikein hyvää kesän jatkoa teille kaikille ja alkavaa lukuvuotta myöskin.